Paras vuosi 2013. Mikä on ensimmäinen askel? Jee! Viimeinen päivä ja viimeinen video ja sä oot viimeinen askel. Ja sä oot nyt käynyt tämän koko, toivottavasti koko ohjelman läpi. Ja sun on toivottavasti nyt selkeämpi käsitys siitä, että kuka sä olet, mistä sä tulit, mihin sä haluat olla menossa ja mikä on nyt, niin kuin, mitä sä haluat lähteä ensimmäisenä muuttaa. Ja niin kuin sanotaan, 1000 mailin matka alkaa yhdellä askeleella. Ja usein meillä, mitä meillä tapahtuu, kun me lähdetään niin kuin keksitään, että me haluamme muuttaa jotain, niin se isoin syy siihen, että me ei sitten tehdä sitä muutosta, on se, että me ollaan pikkasen, niin kuin, menee sormi suuhun, että okei, mutta mistä mä aloitan. Ja tänään, me puhuttiin jo eilen siitä 20-80 säännöstä, ja tänään mä haluaisin vielä niin kuin vähän syventää sitä ajatusta. Tim Ferriss-niminen jätkä, joka on muun muassa kirjoittanut tämän järkälän teoksen The 4-Hour Chef, 4 tunnin huippukokki periaatteessa, joka tämä kirja käsittelee näennäisesti ruoanlaittoa, mutta todellisuudessa oppimista ja asioiden muuttamista. Ja se on lanseerannut tällaisen DSSS-tekniikan. Ja sen idea on se, että jos sä haluat oppia jotain uutta tai tässä tapauksessa muuttaa jotain, niin ensimmäinen asia on deconstruct, eli purkaa se asia palasiin. Mitkä kaikki, jos sä haluat tehdä jonkun muutoksen, niin mitkä kaikki palaset pitää muuttua? Tai mitä, jos sä haluat oppia uuden asian, niin mitä kaikkia palasia sun pitää oppia, jotta sä voit, jotta se niin kuin muutos tai oppiminen tapahtuu? Mitä kaikki eri osa-alueet siinä pitää oppia? Ja sitten S on tarkoittaa selection, eli valinta, ensimmäinen S. Ja nyt käytetään taas sitä 20-80 sääntöä. Eli mitkä näistä palasista on selkeästi tärkeämpiä sen kokonaisuuden kannalta kuin joku toinen palanen. Eli mitkä on esimerkiksi kielen opiskelussa, niin hän on määritellyt niin kuin 1000 käytetyintä sanaa ja opiskelee, tai oliko se nyt 1000, en edes muista, mutta se opiskelee tietyn määrän niin kuin jonkun kielen tavallisimpia sanoja, jotta, ja kun se opiskelee ne, niin se pystyy tekemään 80% lauseista, mitä se ikinä päivittäisessä keskustelussa tarvitsee, niin se pystyy tekemään sillä tietyllä määrällä niitä sanoja. Ja sitten kun sä oot katsonut, niin kuin, että okei, tämä on nämä palaset, ja nämä on nyt se viidesosa tai jopa niin kuin 10% niistä asioista, mitkä niin kuin tekisi sen isoimman muutoksen. Seuraavaksi mietitäänkin sequence, eli sekvenssi, eli järjestys, oikea järjestys tehdä näitä asioita. Ja toi, niin kuin, mikä oli mun mielestä mielenkiintoista, niin vaikka en golfaakaan, on se, että sanoin, että useimmiten golfaajat luulee, että niiden ongelma siinä, että niiden lyöntiote on väärä, kun tosiasiassa niin kuin se, mikä niin kuin heikentää niiden lyöntejä, on se, että niiden se, missä järjestyksessä ne heilauttaa kehoaan, aiheuttaa sen niin kuin, tekee sen, että se ei toimi se lyönti niin hyvin. Että jos ne vaan niin kuin yhtäkkiä siirtäisi jotain lantioa vähän eri, niin kuin ennen yläkroppaa, niin sitten se lopputulos olisi toinen. Ja nyt idea on se, että kun sä oot valinnut ne tärkeimmät palaset, niin katsopas niistä se, että mikä palanen on just semmoinen, joka käynnistäisi vähän niin kuin lumivyöryn. Ja niin kuin, mikä palanen on pitää, että kun mä tämän opettelen ensiksi, niin se tukee kaikkea näin, näitä muita, eikä sitten toisinpäin. Ja mulla on ollut just se, että kun mä oon yrittänyt ryhdistäytyä, niin mä oon tehnyt sen väärässä järjestyksessä. Mä oon niin ekaksi aloittanut siitä, että mitä tapoja mun pitäisi, että pitääkö mun alkaa nyt seuraa jotain, tehdä työlistaa tai mitä tekniikoita ja strategioita mun pitäisi käyttää. Että minkälaista työlistaa mä teen tai miten mä seuraan mun kalenteria tai jotain tällaista. Kun oikeasti se ihan ensimmäinen askel mun kohdalla on olla se, että mä saan lisää unta, lisää energiaa, koska mä en pysty seuraamaan mitään listoja ennen kuin mä oon energinen. Ja sitten toinen askel mulla oli se, että mä järjestän mun ympäristö sellaiseksi, että se tukee sitä muutosta. Eli esimerkiksi vaatekaapit järkkäsin niin, että siellä niin kuin mahdollisimman niin kuin helposti pääsen asioihin, jolloin mulla ei mene aikaa ja energiaa siihen, että mä yritän sieltä löytää jotain vaatteita. Ja sitten vasta kolmanneksi, johon mä en olisi vielä päässyt, on sitten se, että aletaan niin kuin katsoa näitä rutiinit sellaisiksi, että mä pystyn niitä noudattaa tosi niin kuin tarkkaa. Muutkin rutiinit kuin se lapsen nukkuminen. Niin mikä se on se järjestys, missä sun pitäisi opetella tavallaan nämä palat? Ja nimenomaan taas ne pitää opetella yksi kerrallaan. Et ei se tarkoita, että se, niin kuin jokaista palaa pitää joku kuukausi opetella. Et se voi olla, että se menee ihan muutamassa viikossa tai muutamassa jopa, tai viikossakin saattaa olla, että joku homma alkaa toimia tarpeeksi hyvin. Ja sitten sä voit niin kuin rakentaa sen päälle lisää. Mutta että mikä on se sekvenssi, se oikea järjestys, missä ne tehdään. Ja lopuksi sillä on tämmöinen
se viimeinen S tarkoittaa stakes, eli niin kuin panokset. Ja niin kuin, tavallaan, että mitä sä menetät tai mitä sä saavutat, jos sä nyt niin kuin noudatat tätä juttua. Mutta että sä voit, niin kuin, Tim Ferriss suosittelee laittaa tällaisia lisäpanoksia. Ja ihmismielellä on ominaista se, että me inhotaan enemmän menettämistä, kun niin kuin innostutaan saamisesta. Ja silloin esimerkiksi tällainen esimerkki, että Jenkeissä on tällaisia palveluita nykyään, että sä voit niin kuin, että jos sä vaikka inhoat uusnatseja tai inhoat, en mä tiedä, abortin vastustajia tai jotain tällaista ryhmää, mitä jenkit usein inhoa, koulutetummat jenkit, niin sä voit tehdä sellaisen diilin, että jos se firman kanssa, että jos sä et pysty niin kuin noudattaa jotain sun uutta rutiinia tai uutta tapaa, jota sä haluaisit harjoitella joka päivä, vaikka lopetat tupakan polton, niin jos sä repsahdat tupakoimaan, niin sun tililtä velotetaan raha, joka lähetetään sille ryhmälle, jota sä inhoot eniten maailmassa. Jolloin sä joudut miettimään vähän pidempään, että okei, jos mä röikaan nyt, niin mä tuen sitä keissiä, josta mä en tykkää. Mutta se voi olla myös, että sä maksat jollekin vaikka puolisolle tai jollekin vahingoniloiselle ihmiselle siitä. Tai sitten sä voit olla, että teet siitä julkisen projektin, jolloin se sosiaalinen paine edesauttaa sitä niin kuin hommas pysymistä. Tai hommaat joku kaveri, joka on ehkä kovempi itsekuri kuin sulla ja sen kanssa sitten niin kuin, vähän niin kuin kisaat siitä, että miten se homma menee. Ja sitä kautta niin kuin sitten vielä vahvistat sitä muutoksen tekemistä. Ja sitten viimeiseksi mä haluan vielä esitellä tämä Jason 2V Womack, joka on kirjoittanut kirjan Your Best Just Got Better. Niin se suosittelee tällaista 5 päivän testijaksoa. Että kun sä alat sitten tehdä sitä muutosta, niin testaa sitten sen sijaan, että sä oot silleen, että no niin, nyt tämä on se muutos ja tämä me tehdään, niin ensimmäiset 5 päivää suhtaudu siihen niin kuin koeaikaan tai testiin. Eli katsot, että okei, tämä on nyt se muutos, jota mä haluaisin, eka pieni muutos, jonka mä haluan tehdä. Ja nyt mä testaan 5 päivän ajan, että miten tämä toimii. Ja silloin, että jos sä 5 päivän aikana esimerkiksi repsaadat jo heti alkuun tai niin kuin et pysty noudattaa sitä täysin, niin silloin se ei ole se, että sä epäonnistuit, koska testi ei voi epäonnistua sinällään. Vaan se on silleen, että no okei, nyt mä sain informaatiota, että tämä homma ei toimi. Että tässä kohtaa pitää löytää joku muu ratkaisu. Ja sitten sä voit taas etsiä uuden ratkaisun ja kokeilla sitten vaikka uuden 5 päivän testijakson. Ja analysoida just sitä, että tämä toimii, tämä ei toimi. Okei, tosta kohtaa viilataan, tosta helpotetaan, tonne pannaan lisää painetta ja sitä kautta saadaan sitten homma pyöriin. Ja nyt mä pyydänkin, että mietit tämän DSSS. Katsot ensin, että mitkä palat pitää oppia. Mitkä niistä on tärkeimpiä palasia, missä järjestyksessä ne pitää opiskella, miten tai ottaa haltuun tai tehdä. Ja haluanko mä laittaa siihen jotain lisäpanoksia ja sitten otat se, että okei, nyt aloitetaan 5 päivän testijakso. Kokeillaan 5 päivää, että miten mä nyt teen tämän ensimmäisen pienen muutoksen, miten se voisi toimia. Ja sitten katsotaan uudestaan, että jatkaanko mä sillä valitulla tavalla vai teekö mä uuden 5 päivän jakson, muutankin jotain ja kokeilen taas 5 päivää. Mä toivon, että se on aivan ihanaa vuotta 2013. Jännittäviä seikkailuja muutosprosessien parissa. Ja jos sä haluat lisätukea esimerkiksi tällaiseen henkiseen muutokseen, haluatko kokea, että elämä on kevyempää, helpompaa, hauskempaa, niin, tai että parempi itsetunto ja enemmän rohkeutta ja kaikkea tällaista, niin mä suosittelen tsekkaamaan ton mun Aidon elämän 3 prinsiippiä-kurssin, johon on nyt tullut bonukseksi vielä tämä Löydä itsesi-kurssi. Eli ensiksi onko se 8 viikkoa niin kuin tutustua siihen, että miten inhimillinen kokemus syntyy. Ja ihmiset on ollut silleen, että vau, ne on saanut niin kuin oivalluksia ja todella tykännyt siitä. Ja sitten sen päälle tulee vielä Löydä itsesi-kurssi, jossa sä voit sitten lähteä katsoa, että mitä mä haluan nyt sitten luoda tästä uudesta ymmärryksestä käsin. Ja jos sä haluat laihtua, niin sitten tämä onnistunut laihdutus, painonhallintakurssi, niin tämä on aivan, mun mielestä mä oon siitä niin ylpeä, ja mä oon kuitenkin kirjoittanut niin kuin menestyksekkäitä laihdutuskirjoja, niin tämä oikeasti auttaa, mä uskon, että, ja mä tiedän, että on ihmisiä, joille tämä on ollut jo niin kuin paljon hyötyä, niin auttaa niin kuin luomaan sellaisen laihdutusmenetelmän, tai sellaisen tavan syödä ja liikkua, joka oikeasti auttaa sua pääsee sinne sun tavoitepainoon ja pysyä siellä helposti ja kevyesti. Ja sitten jos sä haluaisit nyt perustaa perheen, niin siihenkin löytyy ratkaisu, joka on tämä mun Kutrinetin äitiysopas, jonka ensimmäinen osio on Raskaaksi rauhallisin mielin.
Ja siinä mä kerron, että mitä mä esimerkiksi tällä kertaa vuosien yrittämisen jälkeen, ja esikoistakin työstettiin useampi kuukausi, niin mitkä asiat mä uskon, että vaikutti siihen, että mä tulin niin kuin todella helposti niin kuin ensimmäisellä yrittämällä vähän niin kuin puolivahingossa raskaaksi nyt tällä toisella kerralla. Ja se tulee täydentyä myöhemmin sitten muilla äitiysvinkkeillä sun muilla, mutta se on niin edullinen, että kyllä se kannattaa siitä huolimatta ottaa, vaikka se ei tulisi siitä loppuosaa. Ja sitten tietenkin, jos sä haluat niin kuin vielä kokonaisvaltaisempaa muutosta ja haluat esimerkiksi seurata mun omaa muutosta, joka tällä hetkellä niin kuin ykkösmuutos on tulla organisoituneemmaksi, niin mä kutsun sitä elämänhaltuun. Se on mun henkilökohtainen projekti. Siitä mä en niin kuin myy mitään oppaat, koska mä en vielä osaa sitä, vaan mä opiskelen. Ja sitten mun toinen projekti on sitten laihduttaa nämä raskausaikana kertyneet kilot pois tämän vuoden aikana. Niin silloin tsekkaa se Kutrinetin VIP-jäsenyys, koska se on niin kuin... Se on, niin kuin, se on vähän niin kuin, niin kuin olisi oma valmentaja ja sitten vertaistukea ja sitten viihdykettä ja viisauksia, mutta kuitenkin. Se on, mä oon tosi ylpeä siitä ja mulla on suuret suunnitelmat ja kehitystä ja ihmiset ovat kyllä tykänneet, että siellä on jo lähes 200 jäsentä. Ja, niin. Katso ne ja joka tapauksessa, vaikka et katsoisikaan, niin mä toivotan sulle valtavasti onnea ja menestystä sun omille hankkeille. Ja tulevalle vuodelle. Kiitos kun katsoit tän ja ihanaa aamua, iltaa, yötä, päivää, milloin ikinä tätä katsoitkaan. Moikka!